Tämähän on hieno paikka, että tästä on lyhyt matka baariin ja muuta. Tässä on paljon harrastusmahdollisuuksia, kun kaikki on varmaan näkee, tässä on lähellä kauppia. Tämä on ihan tosi nasta paikka asua. Hyvin viihtyisä. Tämä on sikäli hyvä kaupungin osa, että tämä on yhtenäinen. Eli tämä ei ole semmoinen ruma ja rikkonainen kuin esimerkiksi Tammela. Ja sitten kirkkohan on aivan mahtava. Mä monta kertaa kävelen sen kirkon ohi ihan pelkästään sen takia, kun se on niin kaunis. En mä tiedä, tää on hieno kaupungin osa. Mä pidän tästä. Sitten täällä on vanhoja ihmisiä niin kuin minäkin. Tervetuloa meidän kulmien joukkoon. Me olemme täällä Kalevan kulmilla aloittamassa päivää Kalevan kankaalla, Kalevassa, Kalevan ilmapiirissä. Olen tässä aamukahvilla Kalevan puistotiellä. Tästä Kaleva jatkuu aina Kekkosen tielle asti. Eiköhän lähdetä katsomaan, miltä Kaleva tänään näyttää. Me täällä Kalevan uimahallin edustalla ja sinä Juhani Hildén voit kertoa meille, mitä tällä paikalla oli aikaisemmin ennen kuin tänne päästiin uiskentelemaan? No niin, me ollaan itse asiassa hyvin vanhalla Kalevan tiilikerrostuma-alueella, jos näin voi sanoa. Tuossa uintikeskuksen paikalla oli aikoinaan oli puolimatkan tiilitehdas, joka tuli ensimmäisenä tälle Kalevan tiilitehtaista 1890-luvun alussa. Ja enimmilläänhän täällä vuosisadan vaihteessa ja hieman vuosisadan jälkeen oli 4 tiilitehdasta tällä Kalevan alueella. Näistä juuri tämä puolimatkan tiilitehdas säilyi ton Tampereen tiilitehtaan kanssa myöhempään, aina 60-luvulla saakka. Tampereen tiilitehdas oli tuossa vähän matkan päässä vanhan Hipposradan itäpuolella. Ja tosiaan tässä oli niin sanottu puolimatkan tiilitehdas tässä Kalevan uintikeskuksen paikalla. Ja vasta 1960-luvun puolella nämä tiilitehtaat sitten tältä paikalta hävisi. Tämä oli viimeiseksi Auttilan et Nopan omistuksessa oli tämä puolimatkan tiilitehdas. Torpo puolestaan omisti Tampereen tiilitehtaan. Ja näistä tiilitehtaistahan nyt ei ole enää mitään jäljellä, mutta tuossa vähän matkan päässä on Kalevan tiilitehtaiden muistomerkki, joka muistuttaa jollain tavalla menneistä ajoista. Siinä on vanha käsitili, massan muokkausakseli. Tampereen tiilitehdasta purettaessa se jätettiin juuri muistomerkkitarkoitukseen ja Tampereen päivänä, muistaakseni 71, sitten jalustalle nostettuna siitä muodostettiin muistomerkki ja ilmeisesti Tampereen halvin muistomerkki lajissaan. Tosiaan tässä oli näitä tiilitehtaita ja tätä Kalevan aluetta laajalti käytettiin sen maaperää tiilitehtaiden raaka-aineeksi ja kaikki meni Tampereen pohjattomaan tiilinälkään. Vielä aivan äskeisvuosikymmeniin saakkahan talot rakennettiin tiileltä muuraamalla. Ne olivat sen ajan elementtejä. Nythän niitä nostellaan kaiketi huoneisto kerrallaan päällekkäin ja talonvalmistusprosessi on tietysti sitten hyvin nopeata. Ennen tämä Kaleva oli hyvinkin merkittävä alue Tampereella.
Minkä tähden? No juuri tiilen tuotannon kannalta, tiilen nälkeen siinä oli vastaus ja sitten oli myöskin ihmisten nälkeen vastaus sikäli, että koko tämä Kalevan alue oli palstoitettu kymmeniksi, taisi olla satoja pikkupalstoja, joita kaupunkilaiset vuokrasivat ja niillä viljeltiin sitten perunaa, viljaa, juureksia ja mitä tahansa ihmiset, että tämä oli ikään kuin, voi sanoa, Tampereen ruoka-aittakin. luvulta asti nämä talot ovat seisseet täällä Kalevan puistotien varrella. Näitä kutsutaan Lude-taloiksi ja tämä on Lude-kylä. Mistä tämä nimi on peräisin? Onko luteita ollut siihen aikaan niin paljon näissä taloissa? No mä en luteista tiedä, mutta epäilen, että luteista varsinaisesti ei ole kysymys. Olen kuullut, että tämä Ludekylä-nimitys olisi tullut siitä, että näiden talojen muoto on jotenkin ludemainen ja ehkä värityskin, mutta tosiaan ei kannata pelätä, että täällä nyt luteita sikiäisi aivan valtavasti tässä kylässä. Nämä talot ovat olleet täällä todellakin hyvin monta kymmentä vuotta ja ovat ihan alkuperäisasussaan. Kuka nämä rakensi aikoinaan? Kaupunki nämä rakensi pahimpaan asuntopulaan Kapinan kansalaissodan jälkeen 1920-luvun alussa, jolloin Kalevan puistotien tämä itäpuoli kaavoitettiin, otettiin asuntokäyttöön, laadittiin nimenomaan tälle Saukonmäen alueelle asemakaava ja tämä Ludekylän alue kuuluu osana tähän 20-luvun asemakaavaan. Ja nämä on siitä asti säilynyt. Kaupunki jokunen vuosi sitten nämä kunnosti. Nämä maalattiin ja osittain tehtiin vähän pintaremonttia tuo sisälläkin, mutta eihän nämä nyt ilmeisesti aivan korkeinta huippuluokan asumista nyt edusta, mutta kiva on joka tapauksessa ollut, että tämä muistomerkki on säilynyt, kun kaikkia muuta tässä kaupungissa on niin kovasti hävitetty. Ennen täällä Kalevassa oli mahdollisuus hyvin vähällä rahalla päästä Intiaan. Me kävelemme täällä Intian alueella, eli Intianikylän vanhassa maisemassa, josta jäljellä nyt ei sitten kuitenkaan ole enää mitään. Millaiselta tämä paikka näytti silloin joitakin vuosia sitten? Niin, tämä paikka joitain vuosia sitten näytti siltä, että tässä ei ollut yhtään mitään, mutta vielä 70-luvun alkuun asti tässä oli niin sanottu Etuintia. Ja Etuintia rinnakkaisasutus oli tietysti Taka-Intia, joka oli tuonne Messukylään päin. Ja näiden Etuintia ja Taka-Intian yhteisnimitys oli tietysti Intiaanikylä. Tämä Intiaanikylä rakennettiin 45 vuonna, aloitettiin 46 vuonna, lopetettiin se rakentaminen ja ne oli pieniä puutaloja, joissa oli hellahuoneet ja sitten vesi tuli ja meni sisään, mutta se oli ämpärille kaikki kannettava. Ja puulämmitys oli tietysti, ja näihin ahtautui sitten lähimain 1000 henkeä näihin sekä Etu- että Taka-Intiaan. Juuri sotien jälkeen, jolloin asuntopula oli huutava, lapsiperheitä, siirtolaisia, rintamamiehiä, yksinäisiä ihmisiä, ihan koostumus oli laidasta laitaan. Joo, ja tällä kohdalla oli vielä 2 vuotta sitten tosiaan näitä taloja jäljellä, Etu-Intian taloja, ja nyt olemme tämän ainoan raunion vierellä, mikä täältä enää löytyy. Mitä tässä tapahtuu? No ilmeisesti siinä on lapset leikkinyt. Siinä on ollut lasten hiekkalaatikko, joka on sitten ympäröity noilla luonnon kivillä. Täällähän oli runsaasti lapsia, mutta sitten tietysti sosiaalinen koostumus näillä taloilla jonkun verran muuttuu aikaa myöten. Ne rapistui ja ennen kaikkea Etuintian
häviämiseen. Se paikka, missä me nyt olemme, niin vaikutti tämä Kiinan muuri, eli Kalevan kartano, joka tuli tähän ja kävi niin, että nämä ulkokäymälät, Intiaanikylän ulkokäymälät joutui sitten jäämään aivan noiden parvekkeiden alle ja sen nyt ymmärtää sitten varsinkin kesäaikaan lemahdukset ja kärpäsparvet ja niin päin pois vaivas. Että se vaikutti siihen, että tosiaan Etu-Intia 70-luvun alussa hävitettiin, mutta Taka-Intia jäi. 10 taloa jäi vielä tuonne Taka-Intia tosiaan vasta muutama vuosi sitten. L, M ja O-talot jäi 3 taloa sinne viimeiseksi. Ne oli kaikki numeroitu siis kirjaimilla. Ja L, M, O-talot jäi ja näistä sitten yksi paloi 65 muistaakseni keväällä ja se aiheutti sen, että se viimeinenkin sitten välittömästi purettiin pois siitä. Se oli talo, jossa vielä muutama päivä aikaisemmin sitten oli viimeiset asukkaat olleet ja pääsivät näin palon alta pois. En tiedä kuinka palo syttyi sitten loppujen lopuksi, mutta se oli viimeinen savumerkki Intiaanikylästä 65 keväällä. Siinä oli viimeiset savut, lähetettiin täältä. Sinä, Juhani, olet erikoistunut juuri tähän Kalevan kaupungin osaan. Mikä tässä Kalevassa sinua henkilökohtaisesti vie, että olet kirjoittanut muun muassa kirjan tästä kaupungin osasta ja olet asunut täällä monta kymmentä vuotta? Mikä tekee tästä niin erityisen? No tekee tietysti se, että mä 63 itse muutin tänne Kalevaan. Ja sitten täällä oli silloin vielä näitä tiilitehtaita ja tutkin niiden historiaa ja kirjoitin niistä ja ehkä vähän muistakin aiheista. Ja se tietysti sitten yhdessä vaiheessa välähti mieleen, että miksi mä ottaisin kokonaisvaltaisesti tätä aluetta. Ja sitten siihen vaikutti semmoinenkin, että muuankin tuttavani sanoi, että kun kuuli, että tästä mun aikeesta, niin että mitä ihmeen historiaa tällä Kalevalla on. Ja tää on nyt eräänlainen vastaus, että kyllä täältäkin historiaa löytyy. Nicorette. Nauti elämästä. Ilman tupakkaa. Onko se patja? On. Onko se vuode? On. Onko se lepotuoli? On. Se on Iskun Unigold President. Muuntuva vuode, jonka ennennäkemätön mekanismi on rakennettu joustinpatjan sisään, eikä vain alustaan. Se on mukavampi, ylellisempi, mutta silti edullisempi kuin vastaavat markkinoilla olevat. Tekisipä mieli sanoa, että se on markkinoiden paras monitoimivuode. Unigold President, vain Iskusta. Te Voipio, olette olleet täällä Kalevassa, Kalevan seurakunnassa vuodesta 1965, ensin kappalaisena ja sitten kirkkoherrana. Minkälaiselta tämä seurakunta vaikutti silloin tuohon aikaan? Kun tulin tänne, väestörakenne oli selvästi tällainen lapsivoittoinen. Täällä oli hyvin paljon nuoria perheitä. Ja se näkyi pyhäkoulu- ja päiväkerhotyössä. Ja sitten maisema on kyllä muuttunut, rakennuksia on tullut huikeasti lisää. Ja väestörakenne on kyllä sitten muuttunut myöhemmin kovasti. Te olette aikaisemmin muualla Tampereella palveluksessanne ja tulitte sitten tähän Kalevan alueelle. Miten ennen tätä kirkon rakentamista täällä hoidettiin tämä seurakunta?
kirkkopalvelukset ja Jumalan palvelukset? Me olimme niin sanoakseni vuokralla tuomiokirkossa joka toinen sunnuntai, ennen kuin saatiin tämä oma kirkko. Ja välipyhinä oli jumalanpalvelukset Kalevan seurakuntatalossa tuolla Väinölän kadulla. Ja sen jälkeen päästiin sitten tänne omaan kirkkoon. Kesällä 1966 piispa Erkki Kansanaho elokuussa tämän vihki. No minkälaista täällä Kalevassa oli tehdä työtä kirkkoherrana? Erittäin mieluista, ystävällisiä ihmisiä ja jotakin poikkeusta lukuun ottamatta ei nyt mitään suurempia ihmissuhdeongelmia. Ja niin kuin viittasin, niin väestörakenne sittemmin muuttui, että tämä oli hyvin vanhusvoittoinen. En muista ihan tarkkoja lukuja, mutta kun eläkkeelle siirryin sitten vuonna 1983, niin täällä oli varmaan yli 5000 yli 65-vuotiaista. Ja mä olin alkuun pyhäkoulutyössä ja sitten diakoniatyössä ja pidin kyllä kovasti tästä vanhustyöstä. Se oli hauskaa ja ei ollut kurinpidollisia vaikeuksia. Te olette todellakin olleet eläkkeelle jo muutamia vuosia. Miten nyt sitten näette tämän seurakunnan muuttuneen ja tämän kirkkoelämän täällä Kalevassa muuttuneen noista päivistä? Mikä on suurin ero? Osaankohan minä tähän nyt oikeastaan vastata? Täällä nämä virkaveljet ja virkasisaret ja kaikki eri työntekijät, vahtimestarit näyttävät tekevän ahkerasti työtä ja paljon tapahtuu ja kirkossa käydään kohtalaisen hyvin, on aina käyty. No silloin kun tämä kirkko rakennettiin, niin tästähän käytiin aikamoista keskustelua tästä kirkosta. Muistuuko teille mieleen, minkälaisia keskusteluja tästä käytiin siihen aikaan? Tulin seurakuntaan, kun kaikki päätökset kirkon rakentamisesta oli jo tehty. Kirkkoa ruvettiin rakentamaan kesällä 1965 ja yhden vuoden olin virassa ilman tämän kirkon vielä toimintaa. Kirkkoahan kyllä aktiivisesti vastustettiin ja monet nimekkäät henkilötkin kirjoittivat julkisessa sanassa erittäin kielteisiä arvioita tästä suunnitelmasta, mutta kyllä sitten kun tämä on tähän tullut, niin sanoisin, että tämä on erinomaisen käyttökelpoinen, monipuolinen toimitila. Täällähän on paitsi kirkkosali, niin 15 muuta toimitilaa, ihan kansainvälisiä kirkollisia konferensseja varten. Tämä on erittäin toimiva talo. Ja luulen, että Kalevan asukkaat ovat jo tottuneet tähän ulkonäköönkin täällä ja omaksuneet kirkon jo osaksi Kalevan miljöötä. Kyllä kai he ovat tottuneet. Viljasen siilosta alkuun puhuttiin, mutta se on kyllä jäänyt sekin nimi jo historiaa. Kyllä tästä pidetään. Viettämässä ihanaa iltapäivää täällä Huvikummun siirtolapuutarhan maisemissa ja olemme täällä Litukan siirtolapuutarhassa. Ja sinä, Heikki Mikkola, olet toiminut täällä jo 34 vuotta omalla palstallasi. Kuinka kauan täällä tämä siirtolapuutarha on ollut? No, me vietimme tänä kesänä 75-vuotisjuhlia, eli tämä on perustettu 22 vuonna. Tämä on siirtolapuutarhoista Suomessa kolmanneksi vanhin on tamperelainen myöskin, Hatanpään siirtolapuutarha, joka nykyään on Niihamassa. Ruskeasuo Helsingissä on toinen ja tämä on kolmas. Siitä on koko siirtolapuutarha hommeli lähtenyt Suomessa käyntiin.
millaista nyt on olla sitten siirtolapuutarhuri? Mitä kaikkea täällä voi puuhastella? No, tämä on harrastemuotona hyvinkin monipuolinen. Puhumattakaan nyt tietysti tästä perusasiasta, tästä puutarhahoidosta, täällähän on meillä ihan oikeastaan kiire näin kesäiseen aikaan varsinkin kaikenlaisten tapahtumien järjestämisessä ja niihin osallistumisessa ja tällaisia. Tehdään retkiä eri puolille Suomeen ja joskus jopa ulkomaille. Ja sitten meillä on myyjäisiä, on juhannusjuhlat, on kevätjuhlaa, joulujuhlaa, kaikenlaista tapahtumaa. Ja joka viikko on jotain. Ei sellaista viikkoa ole, ettei meillä ole jotain touhua täällä. Te toimitte aktiivisesti täällä. Sinä, Leena Heino, olet tämän siirtolapuutarhan puheenjohtaja, tämän yhdistyksen puheenjohtaja. Miten täällä ja kuinka monta ihmistä täällä toimii ja miten te toimitte yhdessä ja kuinka monta pientä palstaa teillä on? No, meillä on noin 200 toimivaa palstaa ja jäseniähän meillä on varmasti yli 200 myöskin, että meillähän on perheenjäseniä myöskin tässä yhdistyksessä sitten varsinaisen palstalaisen lisäksi jäseninä ja henkilöitä varmasti löytyy tuommoinen 300 tältä alueelta jatkuvastikin puurastamassa ja uurastamassa. No, jos haluaa nyt vielä päästä mukaan siirtolapuutarhuriksi, niin onko se ollenkaan mahdollista? Kyllä se on mahdollista monellakin tavalla. Helpoin tie on tänä päivänä se, että seuraa palsta-ilmoituksia lehdistä ja sitten myöskin täällä alueella löytyy tällaisia omia ilmoitustauluja. Näille palstalaiset, jotka haluavat luopua palstoistaan, laittavat ilmoituksensa. Niitä kyllä harvoin on, mutta ikärakenteen myötä niitäkin tulee tämmöisiä vähän vanhempia mökkejä ja palstoja. Mutta sitten meillä on vielä tuolla tuo aivan uusi puoli, jota nyt on 3 vuotta rakennettu aktiivisesti. Sieltä löytyy vielä rakentamattomia palstoja, joihin on ihan helppo päästä mukaan yhtymällä yhdistyksen jäseneksi ja näin vuokraamalla sitten yhdistykseltä palstan ja rakentamalla sitten sinne haluamansa sisällöltään haluamansa mallisen talon. Aina on samanmalliset piirustukset olemassa sitten ja yhdistys antaa näihin ohjeet. Me olemme todellakin täällä sinun mökkisi edustalla. Minkälaista kesävietto täällä on? Oletko sinä joka yö jäät tänne siirtolapuutarhalle vai lähdetkö välillä kotiin? No, se on salaisuus, se yön kynnyksellä oleminen, mutta se, että kyllä täällä kesä menee aivan aktiivisesti niin, että tuskin muualle kerkeää, mutta niin kuin Heikki äsken tuossa sanoi, niin meillähän on paljon tämmöistä harrastustoimintaa, joka pyörii tämän yhdistyksen ympärillä, että täältä kyllä poiketaan sitten tuonne kerhotalon piiriin ja siellä me sitten toimikuntina ahkeroimme ja teemme näitä yhdistykselle kuuluvia asioita ja myöskin yhdistyksen hyväksi kaiken näköistä toimintaa. Niin kuin oli nämä kirpputorit, huvitilaisuudet, kaikki tämmöiset järjestetään. Mutta se, että täällä sitä sitten puuretaan illalla niin myöhään, kun vaan valo antaa myöten. Ja aamulla aikaisin saavutaan tänne. Aamulla aikaisin nämä meidän vanhemmat viljelijät tulevat tänne hyvinkin varhain, että he ovat taas aamuvirkkuja. Meikäläinen pääsee illalla, kun tulee työstä. Me jäämme tänne juomaan nyt sitten hieman sitruunamehua ja jatkamaan kaunista iltapäivää.
päivän päätteeksi saapuneet tänne Litukan saunaan ja sinä, Marjatta Hiidenuhma, olet täällä saunaemäntänä. Kuinka kauan tämä sauna on toiminut? No, taloyhtiöllä niin 2 vuotta tämmöinen leikkis, mutta vuodesta 50 yleisellä. Tämä on yksi Tampereen vanhimpia yleisiä saunoja, eikö totta? Ja minkälaista täällä elämä oli silloin, kun vielä yleisen saunan aikaan sinä olet ollut asunut tässä pihapiirissä jo monta kymmentä vuotta? Joo, kyllä siinä aika lailla sitä saunoja kävi. Silloin ei ollut omia saunoja niin paljon kuin nykyään on. Että ne niin kuin, kävi oikein autolla, tulivat pihaan ja olivat saunassa. Ja se oli perjantai ja lauantai ja monta kertaa keskiviikkonakin vielä. Samat ihmiset kävi monta kertaa saunassa. Tänne lähdettiin aina viikon kohokohta. Se oli ihan monella varmasti kyllä, että se oli, että tuossa seurassa kun istui lasten kanssa pihassa, niin vanhemmat ihmiset kun sanoivat, että se on niin kuin viikon tapahtuma. Kun tuolta tulivat ihan Kaukajärveltä ja pitkin niin ihmiset saunaan, niin se oli niin kuin semmoinen kohokohta, että linja-autolla tultiin ja oltiin täällä ja sitten mentiin kotiin. Siihen aikaan ei kaikissa taloyhtiöissä ollut vielä yleisiä saunoja? Ei ollenkaan. Ei. Ja nythän on melkein jokaisessa asunnossa sauna, ja tuo uimahalli tuli tuohon sen jälkeen. Enää tämä sauna ei todellakaan ole sitten yleinen sauna, eli 2 vuotta ollut taloyhtiöillä, mutta täällä silti saunotaan vielä ahkerasti, eikö vaan? Kyllä. Ja vuokrataan sitten pois, että talvella varsinkin on. Silloin saattaa olla 2 saunaa lisäksi tämän lenkkisaunan. Mutta enemmän tietysti toivotaan sitä käyttöön olisi sille saunaan. Tiistaisin tänne pääsee saunomaan ja tänään olemme täällä, kun sinä olet lämmittämässä, Jouko Kiviaho, tätä saunaa. Kuinka kauan tämän puusaunan lämmittäminen vie sinulta aikaa? 3–4 tuntia, että sen mukaan onko rakennus lämmin ennestään. Ja ilman mukaan tietysti. Joo, eli sinä 4 tuntia täällä kuumassa heittelet tuolla alakerrassa nimenomaan puita pesään ja tämä sitten yläkerrassa kiuas lämpenee. Niin, suora hormi siitä ja lämmittää kiukaan siitä. Minkälaiset löydyt sieltä sitten tulee? Joo, sitä täytyy aina kokeilla itse ennen kuin tietää. Se on samanlainen kuin ennen, jotka on yleisissä saunoissa käynyt, niin iso sauna ja paljon ilmaa.